pojat kun mentiin Lappiin, iski Lapin luvus heti kohta nuppiin. Eno Elmeri noihin kukkiin, Lapin horsmiin ihastui. Kun ränninsä rantsu heti multaa, siitä Vaskolas heti kohta kultaa. Rikku miehensä heitti koskeen, sieltä tammukan onki poskeen. Se oli semmonen juttu, että Eno sai kirjeen Lapista Joonalta, joka pyysi käymään kylässä. No tietysti me sinne sitten lähdettiin, niin. Nimittäin Joonas oli Enon tuttu sieltä vanhoilta merimiesajoilta. Se on nyt tämän kartan mukaan tuommoista hyvin kukkulaperäistä maata ja siellä on mäkeä ja siellä porot kävelee sitten ja se on pojat Lappi nyt. Ai se on nyt sitten Lappi. No on se. Me lähdemme joko Vellin Särpimäojan kautta taikka sitten se on tuolla toi Nälkätunturin kautta. Nälkätunturin. Riku hei kuule, mitäs mieltä oot, kumman kautta mennään? Ei mennä tonne Nälkätunturille, kuka ainakaan. No, itse olisin henkilökohtaisesti sitä mieltä, että sinne Kultajoonaan luokse päästään eksymättä parhaiten tuolta Uruvaaran kautta. Pojat, hei, Ransu ja Riku. Tulkaa nyt. Älkää nyt sinne päin menkö, taikka tulkaa nyt tänne. Kun ei tässä nyt mitään hätää ole, ei sillä, mutta pitäisi suorittaa semmonen pieni tarkistus vaan. Hei, otetaan pojat hei ihan rauhallisesti vaan. Älkää me hätäilkö. Pojat, kun minä olin sen 7 merellä nuorena purjehtimassa, niin silloin minä luin merikorttia kun aika poika, niin, mutta nyt meidän on selvittävä tällä maakartalla. Mutta emmeköhän me selviä. Mutta jos me tänne jäädään, niin sitten me nähdään nälkääkään. Nyt minusta tuntuu, että me olemme tulleet kyllä vähän väärään. Niin me olemme nyt tulleet Väärävaaraan, juu. Ai, joo, pääseekö täältä sitten sinne Kultajoonaan luo? Kyllä täältä pääsee. Me päästään tuolta Rautakurun kautta. Mennään vaan tuohon suuntaan. Joo, päästään. Viisas ihminen on keksinyt tuommoisen yksijalkaisen niliaitan ruokiensa säilyttämistä varten. Katoppas vaan, Kultajoonas on laittanut tommosen kirjoituksen uteliaita turisteja varten. Kun minusta kyllä nyt tuntuu siltä, että Kultajoonas ei kyllä asu täällä. No, mennään kysymään häneltä itseltään, niin uskot. Mutta missä Riku on? Riku. Luinen puikko. Voi. Ja luinen kahva. Ja tulitikko rasia. Voi. Ja noin. Luunauloja sitten niin. Voi sentään. Voi. Arvoan kyllä, mitä Riku voivottaa. Juu. Veljet,
On ruokia tuhlattu nauloiksi ja voi kamala. Koska luu on kestävää ja halpaa materiaalia, tekivät lappalaiset niistä ennen kaiken tarvitsemansa. Kattokaa nyt. Voihan nenä. Hei, toi muuten ei voi kyllä olla totta. Luinen jakkara. Älä sä kuule istu siihen. En meinannutkaan istua, en. Se on ruokaa. Juu, en istu, en. Pojat, kun minä olin Tyynellä valtamerellä seilaamassa, niin minä näin noita laivoissa paljon. Ai jaa. Juu. Tiedättekö, pojat, mitä ne muuten ovat? En. Kun luinen seinä ja luinen ovi ja jakkarakin luinen lovi, kun on luita ja luita ja luita ja luita. No niin, pojat. Nyt olemme saapuneet Kultajoonaan maalle. Totta. Oletko nyt muuten kuule ihan sitten varma? Kun näköä haittaa, kun en ole syönyt mitään. Siinä on Kultajoonaan ränni ja näkyy olevan reikä ritilä siellä rännin pohjalla. Kukas kun täällä tuoksuu toi luu. Onkohan sillä ritilällä paistettu? Kuule Riku, ei sillä ritilällä paisteta. Kato, se laitetaan sinne rönnin pohjalle ja sitten kultahiput jää sitten raskaampina niihin reikiin, kun vesi kuljettaa sitä semmoista kevyempää aineesta pois. No niin, just sillä tavallahan minä sen kerroin. Ai niin. No missä se Joonas nyt sitten oikein viipyy? No ei Kulta-Joonas on varmaan löytänyt kultaa, kun ei ilmesty meitä vastaanottamaan. Ai joo. Hei, kun on kyllä pikkainen semmoinen aavistus, kun katselen noita tekstejä tuossa. No kyllä kartassa oli ihan selvästi, että täällä on, mutta... No minä nyt vähän ajattelin kertoa teille tämmöistä taustatietoa ensin ja näyttää vähän tämmöisiä vanhoja kulttuuripaikkoja. Niin varmaan ajattelin, kun vähän taustatietoa, merikortit. No niin. Siitä kun ollaan Piskajalla purjehdittu, kas kun ei koralia tullut siellä Piskajalahdella. Ei, tulkaas nyt sieltä jo. Joo, kyllä. Saat nähdä, onko nää kompassin mukaan. No tän nyt arva, mutta vaaroja on runsaasti Löytääkö kyllä. vielä uuden museon, jos on niin?